Moivaa kaikille. Joo. How dare you, you bitch! Mä haluaisin pölliä sulta vuoron. Fuck you! No, paina nappia sitten. Mutta tervehdys kaikille kansalaisille. Tuossa oli, tuo kusipää oli Oblivion ja minä olen CM. Joo. Ja me palasimme nyt Rayman Legendsin ihmeelliseen maailmaan. Viime jaksossa! Mennään tänne näin, kato. Vedettiin tää. Olympus Maximus, vedettiin se läpi. Puuttuu vielä. Ja, no siis näistä kaikista maailmoista puuttuu. Kuten näkyy. Ja tota, tää on viimeinen, mikä aukeaa meille. Mutta tota, nyt itse asiassa olisi itse asiassa hyvä hetki päättää, että mitä me lähdetään tekemään seuraavaksi. Jätetäänkö niitä originsenttiä? No niin kuin mä just menisin kysyä, että tota, halutaanko me vetää noita time trialeita muista kentistä, koska niistäkin saatiin siitä. Vai lähdetäänkö me vaan vetää Origins-kenttiä? Mennään vetää Origins-kenttiä. Okei, eli tässä jaksossa me mennään vetää Origins-kenttiä, tai aloitetaan vetämään pidemmälle, koska mehän ollaan vedetty jo aikaisemmin tätä... Anteeksi, mulla on limaa kuukossa. Jipperis junglesta, eli vinksahtaneesta viidakosta, niin ollaan tota, vedetty jo jonkun verran. Ja täällä on tosiaan näitä vanhoja Origins-maailmoja. Tuo on vielä avaamatta ja toi nyt tuo Steam häirittee mun koko ajan. Mutta menemme siis tänne. Elikkä me vedetään vaan nää edelleen niinku silleen niinku maailmanjärjestyksessä, että maailma 1, 2, 3. Niin sen mukaan kun päästään. Niin nyt aloitetaan sitten varjoleikit. Ja tää on Chase-kenttä. Tai niitä arkkujahteja. Mutta ne on tehnyt näistä helpompia tähän. Kuinka helppoja? Älyttömän helppoja. Ja timantin sijasta me nyt vapautetaan Teen siitä tuolta. Ja täällä kentässä on muutenkin Teen siitä vapautettavana. Mut siis katon nyt. Okei, tässä on edelleen tää vitu Friendly Fire, mutta... No siis on Friendly Fire. Niin, mut... Onks sä, huomaat sä? Täällä joo, ei... Tää ei niinku liiku niin nopeesti. Joo. Tää siis ei niinku autoscrollaa liian lujaa. Joo. Ja toinen on se, että täällä on ihan vitusti vähemmän esteitä kuin aiemmin. Ja nyt sä jäit vähän jälkeen. No se ekan pelaajan kirous. Tai kakon pelaajan kirous. Vittu! Ihi saatana, mulla on melkein pääs jännä paska, kun tuo mennä. Ja se on siinä. Siis nää on... No toi sörkee helppo. Joo. No okei, tää on niinku näitä ensimmäisiä tietenkin, joo. Itse mä olisin voinut vaihtaa Raymanin tähän, kun rupesin miettimään. Mä vähän pienenä, että ei me hirveästi päällekkään ton mikin kanssa. Mutta tota... Mulla on vähän semmonen fiilis, että mä haluaisin vaihtaa... Mä en halua pelaa Raymolkkiin nytten koko... Tätä loppuelpeä. Mä voisin vaan vaihtaa. Niin, vaihtaa vähän skiniäkin. Mut hetkinen, autos. Joo, eli... Tästä tulee nyt tämmönen pikainen tauko. Mä raaputan arpoja ja tota... Se aurinkin. Mikä vaan vaihtaa hahmoja. Joo, nyt päin. Siis tota huomattiin arvan raaputuksen tuloksena, että tää aukes. Mutta kun me ei voida, niin että me ei voida jatkaa niinku tota jipperisjunglea ennen kuin me ollaan vedetty näitä muita niinku pois aalteihin. Miten musta oikeesti tuntuu siitä, että meidän pitäisi lähteä kohta vetää niitä time trialeita, että niistäkin muistaakseni. Tuliko niistäkin arpoja? Se olisi nimittäin vittumasta. Mutta nyt lähdetään vetää parasta... Best original work ever. Best original score oli se alkuperäinen. Not Steam. Nimi. Joo. Ota, hei. Mitäs täällä on? Sydämiä. Mun sydämestä puuttuu palanen! Herran isä. Hei! Hei! Nää on tosiaan, nää on niinku enemmän Legends-mekaniikkoja ja sit niinku vähän... Itse sanon vaan sen takia kans vähän helpompia nää kentät. Meni tekee varmaan oppi vähän, että... Joo, tai sitten toinen juttu on se, että tota... Niinku kun nyt meillä on periaatteessa kaikki skillitkin tähän tavallaan, että... Silloin kun eka kertaa tultiin Originissa näihin kenttiin, niin eihän meillä ollut niinku kaikki seinäjuoksuja ja liitelyitä ja näitä, mutta nyt meillä on. Ootas toi pitää painaa, saadaan noi tohon. Älä! Mikä painamassa? Senkin pöhkö. Senkin pikku pehke. Ja nyt tosiaan tää, ne on muuttunut, että nyt on niinku useimpien noien, mikä ne on ne kolikot. Eiku, niin, kallokolikot. Niin, niiden sijasta on sit niinku just Teen siitä vapautettavana. Tuonne ylös pitää päästä. Hyvä, silloin vaan joo. Salari on salari, mutta... Ui, vittu. Joo, tää on tämmönen... Kolla. Palu itestä. No! Okei, mä en tiedä miksi mä tein noin, mutta ihan sama. Me ollaan tasaisesti kuitenkin, mä johon silti.
No, miksi me ei sinne kilpailla kumpio? Tää bla bla bla, me ollaan niin möllei! Ja noin me päästään eteenpäin. Mä oltais voitu kyllä tappaakin nuo linnut, mutta oltiin nyt reiluja. Sitten tuo alas, niin päästään tästä läpi. Mitäs me tuolta saadaan? Hetkinen. Sano putkinen ja väänti paskan limaisen. Näinhän se tehdään. Noin. No voi vittu, mä oon taas hyvä. Noniin, mihin sä meet? Mä en liukas. Just niinku mennä sinne, mutta pitäisikö meidän kehittää jotain puheaa? Sitten mä oon silleen, mitä sä teet? Hei hei, tosta noin. Tänne näin. Moi Teensi. No niin, meikö sä siitä ovesta? Siit. Vitun kärpänen! Päässy ikkunasta sisään. Mutta tosiaan, vaan nyt yritetään tätä... Näitä vetää niin, kuin niin pitkälle, kun jaksetaan kautta ehitää. Niin kuin just silleen, että jos me joudutaan tekemään niitä, me joudutaan palaamaan niihin johonkin time trialeihin tai vastaaviin, kun au! Ui vittu, se kävi lähellä. Mut siis niinku... jos me joudutaan vetää time trialeita, että me saadaan näitä alkupää Origins-kenttiä auki. Niin sitten me lähdetään vetämään niitä time trialeita. Johon siitä. Joo, sama. Ehkä meidän on aika laittaa erimielisyydet sivuun ja haistaa iso lihava paska. Mitä sanot? Agreed. Agreed. We all smell shit. Mä haluan nuo tuosta. Mä tonne ylös, tonne ylös. Paitsi että tänne tuli niitä noita. Älä, no. Joo, mä olisin voinut ottaa noi lamit, mutta toivotaan, että ne on siellä vielä takaisin. Homma! Ja sitten vielä tuo hintti tuolta! Ja se on siinä. Mulla on vähän semmonen fiilis, että mä haluaisin ihan niinkun tämän LP:n finaaleen. Tämän LP:n niinkun oikean finaaleen. Elikkä se, kun me mennään vetää ihan viimeiset kentät ja näin. Niin sinne mä haluaisin 4 pelaajaa. Että siihen tarvitaan sit vaan noita Xboxin ohjaimia. Ei lahjoittakaa, please. Niin, tai sit mä käyn ostamassa, koska niitä on myös saatavilla sille. Mitä me päästään tonne ylös? Ei ku hitto, ootas tuo nappi, joo. Mä käyn painaa. Mutta niinku, että noit saa nyt noit Xbox 360 ohjaamia, se niinku jollakin 30 käytettynä, niinku GameStopistakin mä voisin käydä hakemassa, jos joku päivä, kun mulla on niinku silleen ylimääräistä, että mä voin hangata. Niin, käydä niitä hakee, ja sitten sitten tietenkin, jos niinku saa lainaan kautta lahjoituksena, niin en yhtään pane vastaan. Mä kyllä pitää lainaa. Niin, sulla on se veli, jolla on. Niin, että jos sieltä sai, niin, että jos sais yhden lainaan niistä, niin sitten mun ei tarvitsisi ostaa mut kuin yksi ehkä lisää. Kyllä niinku ollaan puhuttu muun muassa tyttöstenkin kanssa, että vois niinku just PClle hommata noita boksiohjelmia, kun sit saa PClekin hyviä pelejä, joita voi pelata porukalla. No nyt meni tasaisesti noille mumien narratiivit. Niin menikin. Mutta mä näin sain kerätty aika paljon myöskin. Joo. Vaikka yleensä kun sä niinku viet kaikki. Joo, mä oon niin pro tässä pelissä, hei. Niin. Mutta sä alat oppimaan poikani. My son, my only, my special boy. Ei ku. Vai vaan. My apprentice. Hetkinen. Äkkiä raaputus ja sitten katsotaan mitä. Scratch me baby. No joo. No homo. Scratch me baby. No homo. No minä rapsutan sinun karva, sinun takkuista turkkiasi selkääsi ja minä rapsutan sinun haisevaa selkääsi, joten sinä saat rapsuttaa minun haisevaa selkääni. Mutta nyt kun tosiaan tuulee, ota sää se. Sieltä saa tuplat. Otaako sä tuplat? Otan. Joo. Okei, näin. Hyvä. Kerätään pointsei. Hetkinen, miten tässä käy, kun mä menen? Okei. Sitten... Me yritän mennä siihen reikään. Tähtää reikään. Seksin 101 tähtää reikään. Älä läikytä. Ja muista suojaus. Joo. Niin ei tuu maaleja. Ei tuu tahroja, joita voit poistaa.
Ai ai. Toi oli liian paha. Toi oli tosi paha, hei. Ota mua! Hei, tänne. Mä menen tänne. Ei kun hitto, se jäikin sulla alkuun sinne. Mm. Voi vittu. Toi oli paha. Toi niin paha. Ai ai. Oi saatana. Hei. No mene sää sinne. Hyvää työtä! Meillä on partit! Että varmaan suurimmalle, ne jotka on oikeastaan kattonut mun kanavaa niin kun melkein about alusta lähtien ja ollut muun muassa myös Reima Origins läpipeluuta kattonut, niin ne varmaan on silleen tää on paska, kun tää on ne samat kentät uudestaan. Frankly my dear, I don't give a shit. No siis niinku, onhan se ihan kiva, että jos näitäkin sitten katotaan, niinku vaikka nää onkin vaan Origins-kentistä tehtyjä uusia muunnoksia, mutta tota, jos ette kato, niin no, mä todellisesti ymmärrän, että miksi te ette sitten kato. Mä menen tänne alas. Mutta se mä ymmärrän totaalisti sen, että miksi te ette välttämättä sitten kato näitä Origins-kenttien vetäsyjä, koska tota, vaikka ne kuuluukin Legends läpipeluuseen. Mä ymmärrän sen totaalisesti ja mä annan teille sen synnin anteeksi. No ei se synti, no en mä tiedä. Kommentoikaa, katsojat, kommentoikaa, ovatko minun videoiden katsominen syntiä? Onko ne syntiä, jonka voi antaa anteeksi? Jos ne on syntiä, jota voi antaa anteeksi, niin kiva, jos ei, niin... Ja muistakaa, jokaisella on oma mielipiteensä, paitsi että meidän mielipiteemme on parempi kuin teidän. Niin silleen, se ei oo mitään henkilökohtaista, ollaan vaan parempia kuin te... Mm. Voi vitun pällinaama, potkasit mut vaan noihin piikkeihin. Vitu paski. Vittu mä otan sut kiinni ja hakkaan sut saatana pörsseeseen. Mulla kiinni jos saat. Haista paska. No voi vittu! Jätkä niinku manhandlaa mua ihan täysillä täällä. Mä dominoin ja... Mä menen täysin. Niin! Karma tais iskeä mun. Se oli kyllä kuule karma, bitch. That was karma. Karma is good for me because it was bad for you. Oh shit. Joo, tässä pitää... Noi platsitkin on vähän just niitä, että missä se ylimääräinen höntyl on vähän niinku... Shock-paineaalto, kun tulee siihen. Joo. Ja sit kun sää, kun täällä niinku muutenkin on niinku, vähän niinku NS-kevyempi painovoima! Oh! Niin tota, kevyempi painovoima ton tuulen takia, niin sen takia tota, on tolleen joo moi. Joo moi. Mä veikkaan, että me... Joo. Hyvä, mä rupeen puhun jo jakson lopusta. No me ollaan vissiin tän kentän lopussa aika paljon, niin tota, kun me ollaan vedetty jo periaatteessa 3 kenttää. Mm. Ei vielä tää jatkuu tää kenttä, okei. Okay. Tuolla alhaalla on tiilsi. Tuu tänne! Panemme. Tänne! Tullaan, virkele. Näin! All right. Mutta tota, kai se on se edelleen se 3 kenttää per maailma, niin ihan hyvä. Et otta sieltä häntä päästä, kun muuten me ei saada niitä tuplia ikinä, kun sä aloitat sieltä just sieltä väärästä päästä. Et sä niinku muutenkaan niinku ekaa kertaa, kun sä naisen kaa on, niin heti perästä menee, vaan niinku... Sä kokeilet ensin. Ellei se ole ok, silloin ei mitään, mut jos se ei ole ok mennä peräpäästä eellä, niin... Tota... Silloin et sä mene ekalla kerralla takaa päin. Sä menet eestä, jos se ei oo tytön mielestä ok mennä takkaa. Jos on liukasteet mukana. Edelleen, jos se ei ole tytön mielestä ok, että sä menet perästä. Oletko sä nyt vittu tyymä? Ai niin, mä unohdin, sä olet. No ei vaan. Niinku... Mene sinne ylös! Hei, meillä jäi kaksi puuttu. Mitä vittu? Eka ja toisiksi vika. Okei. Okay. Me joudutaan palaa tähän tasoon. Mitä vittua? Me saatiin siitä niinku täydet. Me joudutaan palaa tänne. Että tota, mä veikkaan, että... itse asiassa, joo. Me joudutaan palaa tää taso. Ja me lyhyen tää jakso purkkiin sitten, kun me ollaan saatu noi puuttuvat tuolta. Niin tota... mutta siis me etsitään täältä ne puuttuvat ja sitten me tota, pistetään jakso puhki. Joten ensi jaksossa me nyt sitten jatketaan näitä Origins-kenttiä johonkin tahtiin. Jos olette sitä mieltä, että haluatte kuitenkin... Tuolla on yksi. Joo.
joo. Mut jos kuitenkin haluatte, että vedetään niitä time trialeita sitten, niin sanokaa ihmiset vedetään, ja sitten, että haluatteko, että vedetään ne soolona vai multina, koska jotkut niistä on useammalla pelaajalla helpompia, mut jotkut niistä on sitten taas soolona älyttömän helppoja, niinku pohjempia vetää ehkä. Kai ne vedetään multiplayerillä, oli se mikä se tahansa se teidän muiden kanta siihen. Onko se vaan semmonen, joka menee tänne ylös hyvältä vahtia, sit sitä ei vaan näe. Eiku tuolla! Tuolla! Tuolla se on! Kattakaa! Se on täällä näin tämmönen pikkukaveri. Jumalauta, sua sai ehtiä. Nyt meillä on kaikki. Niin tota, sen sijaan nyt, että mä niinku häiritään teitä enempää, teidän pientä orkeanne, niin tota, ensi jaksossa me jatketaan Origins-kenttien tutkimista Legends-settingillä, ja minä olin JM. Minä olen Oblivion. Ja me näemme taas jossain videossa. Sä sekoitat jo munkin suun. Mutta me näemme seuraavassa videossa. Se on heipa. Hei homot. Wuuu! Bileet!